Vuorossa on uutisia suomen, karjalan ja vepsän kielellä. Studiossa olen minä, toimittaja Jyle Pitunova. Hyvää huomenta. Alussa lähetyksemme tärkeimmistä aiheista. Vuoden paras kirja on valittu. Kerromme tänäpäiväisessä lähetyksessämme voittajien nimet. Menneenä viikonloppuna Kuhmossa pidettiin Arhippa Perttunen symposium. Toista vuotta peräkkäin sitä on pidetty internetin välityksellä. Alavuisen Taikin teatteriryhmä täytti 5 vuotta. Syntymäpäivälahjakseen he esittävät Kalevala-aiheisen esityksen. Maahanmuutto on yksi keskeisistä aiheista kansainvälisessä toimintaohjelmassa. Yhteistyön kehittäminen ulkomaisten kumppaneiden kanssa laittoman maahanmuuton torjunnan sektorilla kuuluu Venäjän federaation toimivaltaisen virastojen tärkeimpiin toimintoihin. 5. huhtikuuta 2021 Venäjän federaatio on hyväksynyt liittovaltion lain, jonka mukaan maamme hyväksyy kansainvälisen siirtolaisuusjärjestön säännöt. Näin ollen Venäjä on tullut tämän hallitusten välisen elimen jäsenvaltioksi. Suomi myös kannatti hakemuksen tekemistä. Järjestön säännöt edellyttävät tiiviimpää yhteistyötä jäsenmaiden välillä maahanmuuttokysymyksissä. Venäjän federaatio ja Suomi aina harjoittivat hedelmällistä yhteistyötä erilaisissa rajat ylittävissä kysymyksissä myös maahanmuuton sektorilla. Kumppanuuden huomioon otteen yhteistyö näyttää tulevan tavallista tehokkaampi ja rakentavampi. Mitä koskee maahanmuuttokysymyksiä koskevaa yhteistyötä suomalaisten kumppaneiden kanssa, niin haluan täsmentää, että se kehittyy hyvällä ja rakentavalla tavalla. Meillä on olemassa maahanmuuttokysymyksistä vastaava virastojen välinen työryhmä, jossa käsitellään tärkeitä ja ajankohtaisia asioita. Syyskuussa 2019 Petroskoissa pidettiin yllä mainitun työryhmän kokous Venäjän sisäasiainministeriön ja Suomen sisäministeriön maahanmuutto-osastojen johtajien tasolla. Sen aikana pohdittiin monia asioita ja muun muassa laitonta maahanmuuttoa koskevia kysymyksiä. Mitä koskee nykytilannetta, johon liittyy tiettyä koronapandemian aiheuttamia rajoituksia, niin se pysyy haastavana. Edustustomme puoleen kääntyy usein ihmisiä, jotka joutuvat muuttamaan suunnitelmiaan, lähtemään muihin maihin ja muun muassa Suomeen. Pyrimme auttamaan kansalaisiamme ja käännymme vastaavilla pyynnöillä suomalaisten kollegojemme puoleen. Edustustossa korostetaan hyvää vuorovaikutusta suomalaisten kumppaneiden kanssa täällä Petroskoissa, nimenomaan Suomen Pietarin pääkonsulaatin Petroskoin toimipisteen kanssa, ja ollaan kiitollisia säännöllisesti lähetettävistä tiedoista, jotka koskevat henkilöiden kuormien siirtymistä rajan yli pandemian olosuhteissa. Venäjän osapuoli toivoo, että tämä yhteistyö jatkuu edelleenkin yhtä hyvissä merkeissä ja luottamusta rakentavalla tavalla. Petroskoin kansallisessa kirjastossa pidettiin vuoden kirjakilpailun palkintotilaisuus. Voittajien nimeä tiedusteli kuvausryhmämme. Чемил Пайл Карион Келил заводише воден кир конкурсен Вегестен Пауклах Юченд. Ницы конкурс пидитас йокакс кюмни юкс вод. Йога воден тулуба элхо удет мелин тар тоже дачомат кирья. Цел водел воден кир нимен зай периодика пандиштон и те карян пакалайсет тие котин кир мичинтеги ом Елена Усачева. На самом деле в эмоциях я еще пока не разобралась. Тодакс меня энцеда мич тундмусет ома нюгуть миной. Не ома хювет, но меня энварастант мугашт корктат паук лахет. Да энцедант миша ита кариан пакулайсет, тие котин кир, туле воден кирякс, воден какстюхат, какскюмне. Цел водел паук лахет, а конкурсан вягистей, тулеба конкурсан сядет, экспертан йоу кудин эзитеет, пайнает, да авторат, лугай миже навидеет, да кайчеет. Кайкет конкурсаха оли ойги тут сада сечми конкурс. Заявка. Пайче воден кирпя номинация, оле тех тут вилкусь номинация. И те карян паколасит тие котин кир, мого же вягисте Карелия Карьяла, да минун рён да сценаристи тут номинациёйш. Мы благодарим автора. Мёсанам сурат спасибот Кирен Тегиэлэ, Елена Васильевна Усачёвалэ, дизайнерэлэ, Анастасия Соломещалэ, да кайкили сурали Йоукуле, мити юхни низан Кирен Тегимежихе. Цел водел специальный же дипломат оли лахьей тут, кескидин суйма спей, Петроскун администрация спей, да управление спей туризмен мёдхе. Рахо халини кириш тлуги йодин мелидин похил, андой дипломан Светлана Кольчуриналэ, хенан кириас магу каскарьяла.
Елизавета Макарова, Роман Иванов, Вестит Карела, Петруской. Karjalan kansallinen teatteri kävi vierailumatkalla Kalmykeän tasavallassa. Siellä se esitti 3 näytelmäänsä. Kansallisen teatterin esittämät näytelmät oli otettu vastaan hyvin lämpimästi. Näyttelijät esittivät Kalmykeän tasavallan pääkaupungissa Golmiana ja Plamia, Dom Oknami v Poli ja Katrilli näytelmät federaalisen teatteriohjelman puitteissa. Pidimme näytelmästä paljon. Tulimme viereisestä taajamasta tänne katsomaan tätä näytelmää. Näyttelijät ovat ihania. Me myötä elimme esityksen aikana. Esityksessä oli nostettu esille ekologian, historian, nykyajan aiheita. Kiitos, että tulitte tänne. Tervetuloa taas. Lavasteita oli hyvin vähän, mutta näytelmä oli niin hienosti keksitty. Mahtavaa, kiitos paljon. Tulevana kesänä Basanguvin kansallinen draamateatteri tulee vierailemaan Petroskoihin ja ilahduttaa meikäläisiä katsojia omilla näytelmillään. Teatteri Kalmykeasta tuo Petroskoihin 3 esitystä, johon kaikki petroskoilaiset ja kaupungin vieraat ovat tervetulleita. Menneenä viikonloppuna kuhmolainen Juminkeko-säätiö piti 19. Arhippa Perttunen symposiumin. 2. vuotta peräkkäin sitä on pidetty internetin välityksellä. Arhippa Perttunen symposium vuosi vuodelta kutsuu kaikkia Kalvalan harrastajia, lukijoita ja tutkijoita. Tällä kertaa symposiumien vieraina olivat Kalvala-seuran toiminnanjohtaja Niina Hämäläinen ja muusikko Taito Hoffren. Niina Hämäläinen piti luennon Kalvalasta ja modernista ongelmista ja Taito Hoffren esitti perinteiseen tapaan Arhippa Perttusen runolaulua. Itse laulan milloin kuulen, itse laulan milloin kuulen. Kuutaa kuulen niin kujerran, kuutaa kuulen niin kujerran. Symposiumin tallenne säilyy Juminkeko-säätiön YouTube-kanavalla. Jokainen voi saada Kalvala-epoksen lähemmäkseen katsomalla Arhippa Perttunen symposiumia. Ennen Arhippa Perttunen symposiumia me tapasimme Kalvala-seuran toiminnanjohtaja Niina Hämäläisen. Hän kertoi meille yksityiskohtaisemmin luennostaan ja siitä, mitkä aiheet kuuluvat hänen tutkimuspiiriinsä. Moi! Moi Niina! Moi! Niina, oletko ensimmäistä kertaa osallistunut Arhippa Perttunen symposiumiin? Tämä on ihan ensimmäinen kerta minulle. Miksi päätit osallistua siihen? Ihan sen takia, että Markku Nieminen pyysi minua symposiumin puhujaksi ja itse asiassa hän pyysi jo syksyllä 2019, kun olin aloittanut Kalevala-seuran toiminnanjohtajana. Tapasimme Markun yhteisessä paneelikeskustelussa ja silloin Markku tästä puhui, mutta sitten tuli korona ja tämä on sitten näin viivästynyt. Mistä kerrot symposiumilla? Voisiko lyhyesti kertoa luentosi sisällöstä? Kalevalasta puhun ja puhun oikeastaan sillä tavalla, että miten Kalevala on moderni eepos ja moderni ongelma ja minkälaisia moderneja haasteita Kalevalaan liittyy. Mä käytän esimerkkinä Kalevalan Aino-runoa ja sen taustalla olevaa hirttäytyneen neidon runoa. Ja siitä sitten vielä eteenpäin. Puhun siitä, että miten Lönnrot on rakentanut Kalevalaan tämmöisen perhetematiikan tiettyihin runoihin, kuten Aino- ja Kullerron runoihin. Ja tämä on myös sitä moderni ongelmaa, koska tällä tavalla Lönnrot toi Kalevalan 1800-luvun lukijoille paljon läheisemmäksi. Onko ensimmäistä kertaa puhuttu tästä perhetematiikasta vai oliko joskus aikaisemmin tutkittu tätä aihetta? No kyllä muutamat tutkijat ovat sitä käsitelleet, kuten folkloristi Satu Apu kirjassaan Naisen väki vuodelta 1995. Hän on sitä käsitellyt, mutta se ei ole se perhetematiikka sellainen yleinen luentatapa ollut Kalevalaan. Että omassa väitöskirjassani sitten voimakkaasti luin tätä perhekeskustelua 1800-luvun kontekstia vasten Lönnrotin Kalevalaa. Miksi sinua kiinnostaa Kalevala ja sen yhteys nykypäivään?
Totta kai ihan senkin takia, että minua kiinnostaa tutkijana tuoda Kalevalaa ymmärrettäväksi nykylukijoille ja osoittaa, että Kalevala on relevantti ja kiinnostava, jännittävä teos myös niin kuin täältä 2020-luvulta katsottuna. Ja sitten tämmöiset arkiset aiheet, kuten perhe, tunteet, naisen asema, niin nämä on näitä moderneja aiheita, joita Lönnrot kirjoitti Kalevalaan, ne todella resonoi sitten nykypäivän lukijoille mielestäni. Ja sitten jos ajatellaan vielä aikaa 1800-luvun puoliväliä, kun Lönnrot kirjoitti Kalevalaa, niin silloin keskusteltiin voimakkaasti, kuten sanoin, niin tästä perheestä. Eli vanhempien ja lasten muodostamasta ydinperheestä. Silloin luotiin tämä ajatus ydinperheestä. Olisi kiva tietää lisää työstäsi. Tutkitko vain Kalevalaa vai onko sinulla vähän laajempi tutkimuspiiri? Kalevala on toki se perusta ja sen parissa työskentelen koko ajan. Ja nyt heti mainostan tämmöistä isoa merkittävää työtä, jota minä ja tutkimusryhmä täällä Helsingissä tehdään. On kyse Kalevalan kriittisestä editiosta. Eli siellä laaditaan tämmöisiä kriittisiä tieteellisiä yksityiskohtaisia kommentaareja Kalevalan sanoista, Kalevalan runoista, Kalevalan yksittäisistä säkeistä. Ja se on täysin toteutettu digitaalisesti ja se on avoin julkaisu, joten vapaasti saatavilla. Ja se hienous tällaisessa digitaalisessa toteutuksessa on se, että kun me avataan Kalevalan sanoja ja säkeitä ja sitä runoaineistoa, lähdeaineistoa, jota Lönnrot hyödynsi, niin digitaalisessa editiossa me voidaan suoraan linkittää. Eli avata sitten se lähdeaineisto suoraan siihen käyttäjän eteen screenille. Toki siis tutkin muitakin asioita, on kiinnostunut erityisesti lyyrisestä kansanrunosta ja tunteista. Ja sitten siitä, että millä tavoin erityisesti lyriikkaa, joka on jäänyt epiikan varjoon ja Kalevalan varjoon, ja sitten Lönnrotin lyyrinen teos Kanteletar, niin millä tavoin näiden kautta on tuotettu kuvaa suomalaisuudesta ja naiseudesta ja tunteista. Viime aikoina olen tutkinut myös sitten ei-Kalevala-mittaisia runoja, uudempaa riimillistä laulurunoutta, niin sanottuja rekilauluja, joita Lönnrot keräsi paljon ja käsikirjoitti niitä, mutta ei sitten julkaissut. Mitä löytöjä olet tehnyt tutkimustoimintasi aikana? Ehkä se suurin löytö on se, mitä väitöskirjassani sitten sain tulokseksi, eli tämä perhekeskustelu, että miten voimakkaasti Lönnrot on kirjoittanut ja muokannut Kalevalaan tämmöisen perhetemaattisen linjan. Ja millä tavalla sitten perheen kautta niin ne tunteet nousee hyvin merkittävästi. Eli lyriikka lajina Kalevalassa on aika merkittävässä asemassa. Toinen merkittävä löydös, tutkimustulos on sitten oikeastaan se Lönnrotin toimitustekniikka, että millä tavalla hän on operoinut ja käyttänyt sitä tallennettua runoaineistoa. Ja juuri tässä Kalevalan kriittisessä editiossa, jonka nimi on muuten Avoin Kalevala, niin siinä kun me tutkimusryhmän kanssa hyvin yksityiskohtaisesti tutkitaan Lönnrotin Kalevala-säkeitä ja niiden taustalla olevaa runoaineistoa, niin ollaan tulokseksi saatu ja todettu hyvin vahvasti, että Lönnrotin se toimitustekniikka ei välttämättä ollut suinkaan semmoista tilkkutäkkimäistä sieltä täältä palasia ottavaa, vaan hän toimi hyvin systemaattisesti ja operoi aina temaattisesti lähellä olevien runojen ja aihelmien kanssa. Onko tavallinen kansalainen
suomalainen tai ehkä venäläinen, karjalainen, kiinnostunut tästä aiheesta paljon. Oletko huomannut sen? Kalevalasta ajatellaan hämmästyttävän sillei kapeasti ehkä, että kun itse alan puhumaan vaikka tästä Kalevalan perhetematiikasta, niin se tulee kyllä aika yllättäen ihmisille. Et jotenkin hyvin monella, tämä on tietysti vähän yleistävää näin sanoa, mutta tuntuu, että täällä Suomessa hyvin moni ajattelee Kalevalasta tietyllä tavalla, että se on myyttinen epos, mitä se onkin. Se on sama kuin ne kansanrunot, mitä se ei ole, ja niin edelleen. Ja sitten mä haluan tutkijana taas tuoda sitä, toisaalta sitä niin kuin Kalevalan moninaisuutta esiin, että Kalevala on myyttinen ja arkainen, mutta se on myös moderni. Se on osa 1800-luvun yhteiskuntaa ja kirjallista kulttuuria. Ja sitten toisaalta myös, että Kalevalaa voi myös lukea niin kuin näiden arkisten ja meille läheisten aiheiden kautta. Ja se avautuu yhtä lailla ja jopa uudella tavalla. Kiitos, että löysit aikaa tähän haastatteluun. Kiitos paljon. 5 vuotta sitten Alavoisessa perustettiin oma karjalan kielinen teatteri. Sille annettiin Alavoisen taigen nimen, mikä tarkoittaa suomeksi Alavoisen taikinaa. Sunnuntaina Alavoisen kulttuuritalossa pidettiin teatterin merkkipäivälle omistettu juhla. Alavoisen taigen teatras on 11 hengiä, 3 miestä ja 9 naista Alavoisessa ja Aleksalaspei. Olga Limarenkon ohjuandal hyö luojita spektakli loi omal livin kielel. Myösiä tulimme ensi kerran ja vielä varattimme. Ruvetaanko meidu kuuntelemaan? Ruvetaanko meidu katsomaan? Ja kun me ensi tulimme här ensi kerran spektakli, ei ollut häijä rahvastu. Ja kaikki mulla eikö nagrettu, eikö meidu hyvin priimitty. No jäljespäin minä yksi kai rupeamme ruodimaan spektakliin. Ja sitten luojimme. Tänne repetitsijalla kävimme. Minä voiton elämme Aleksalas. Ja minä taksil. Aina tulemme ja ajamme taksil kodin. Yksi kai vesseluntia ylin on hyvä. Rahvat meillä on lahartistat kaiken ylin hyvät. Eikö teitä nimitä, eikö laukkoa käynyt? Nyt ei tahto myydä. Kaikki olemme ylen hyvässä mielessä, kun yhtyimme, kun voimme paistaa omalla kielellä, voimme varustua chumiin spektakliloihin. Olga Palna meillä aina mukaan asuu, kun kaikki me olisimme siellä, ottaisimme osua spektaklissa, mitä tahto, joka hirveä on pikkarainen rooli olisi. Kaikki on meillä spektakli, on vielä eräihin tosi palasi, kuten me kaikki nyt tosi kilpoja, hillatsiloja varustimme. А может вот тяуту спектакли, куда отмелен юнге хювин репетируючим, куда отмелен юнге вола варусуксис, воем ход куна аела да элема, да и нас хювин от это хювин васта, может он юнге он колме. Нет оллах акку салбуа верей, куку да хуанде своими сталенду спектаклит. Карьяла же ян руно лоен вувинну, алавой жен тайген азуй нелянден илматтерен илмат спектаклин. Сен погянну он калевала эпусан энзимейны руно. Артистат оллах хирула же Роули Луис, хюа родаес санеллах тойны тойжеле, куй муа родих да Илматар сай вейне мёжен. Алавожен кюпсю калинда куммажет пайо йоукот хювителтих доваришшой чомил пайо лойл карьялан киелел. Alavoisen taigen on käynyt osuttamaan omia spektakliloja Anuksen, Priejan ja Suojärven piirin hiiruloih, Kondupohjah, Sordavalah. Teatru voitti eijäs kilvois da festivaalilois. Katsojille spektaklit ainos tuva hyviä mieldy. Olemme katsonut Alavoisen taiginaan ja oli kuku. Se ylen interesno oli moni juttu. Se minulle mielessä oli. Se oli
nagravan takai ei muka katsoa kai aiku voi nagrua se gozuta että kui yhteksi mendi Karjalan mies ja inehmiin mendi yhteksi ja se oli yleinen interessi katsoa. Alavoisen taigin teatran artistat olla ylen nerokkahat, hyö itse etsitään, mitä voi osuttua, kietää tekstät livvikse, panna lavalle omat spektaklit, sekä varustetaan dekoraatiot. Artistat olla suurinnu, abonekoinnu lapsien alaset teatrustudiallegi. Toivottamme Alavoisen taigin teatran artistoille lujua tervehyttyä osua innostusta ruodohda uuttu spektakliin. Анастасия Шестак, Игорь Истратьев, Елизавета Макарова. Вестят Карьял Алавойне, Ануксен Пири. Tässä olivatkin kaikki aiheemme tällä kertaa. Hyviä uutisia teille. Näkemiin.